Mites Mikko, pitäisikö meidän käydä rangeillä? Ai niin sitä pienet voi. Mikko, etuisi pelattu ja taidat olla reilussa johdossa. Ai niinkö? Mikä oli lausunto kentästä? Tämähän on tullut ihan mukavalta kentästä. Lyhyet siirtymät ja tukkura pinnanmuuta. Kyllä täytyy sanoa, että saa kärry olemaan. Jes, hei, onnea takaisille. Niin se menee. Hyvinkö menee? Hyvin menee. Terve vettiin, hyvin menee. Nyt on par vitonen ja pelataan pisin drive-kisa, eli tän päivän sivupeliä. Meitsi aloittaa ja sitten on Mikko ja sitten Jari. Jari vaan keskittyy ja suunnittelee. Katsotaan miten poikain käy. Tämän päivän kisa meni. Ei paljon kerrottavaa jälkipolville, mutta paremmin kuin Jarilla. Mites Jarilla meni? Huonommin kuin Pekalla. Mä nyt tiipistettiin.